Mitä helvettiä? Siinähän se vielä on. Rosenthal's dead. His discovery just turned this whole place into an ice cube. They found another relic up in the mountains, a bigger one. I need to get up there fast. Your bird's on its way, son. We identified a safe LZ a few clicks down the river. You better grab yourself a boat and head down there. I'm seeing heavy reinforcements headed your way. All ass, kid. It's gonna get rough out there. Joo, se on vielä tossa. Mä luulin, että se olisi lähtenyt liikkeelle, mutta näköjään ei. Joo, nyt me mennään tonne toiseen päähän. Eli mä menen siihen vesikohtaan, sinne tonne. Tonne, siellä on se vene. Lähetään helvettiin täältä. Tuolla on tyyppi. Näin just sivusilmällä. Enemmänkin kuuluu ääni. Näkeeköhän ne pimeällä vähemmän? Mietin, että onko silloin gameplay-elementti tässä. Kyllä ne aika hyvin nytkin näkee. Nyt meillä nää täys stealth. Stealthia. Ajoneuvo. Eikö ei oo? No jotain tollasii juttui. Huollon tyyppi. Lakia. Näyttää olevan joka suunnassa. Huollakia. Oh, siinä on vene mulla. Let's go! Oh shit!
onnistu. Piitsasin sen, fuck! Onko se vielä jossain? Ah, se on tuo kaukana. Päästiin siitä ero. Harmi, kun mä piitsasin sen veneen. Tosin nyt me päästiin siitä kopterista eroon. Eroon, kun pääs ampuu. Jaas. Tänne nyt yrittää sen hajottaa. Joku räjähtelee nyt oikein urakalla. Nomad, we got the hostage out safely. And your limey friends heading back into the field. Any news on the rest of the research team? General Kyung's holding them up at the mine. Makes sense. Massive KPA buildup in that area. Whatever they're hiding up there, they sure don't want us getting close. Ja toivon, ettei tuo autoa tuot takaa huomaamatta. Vähän huono tää mun kohta, missä mä menen tällä hetkellä. Ja taas punainen flare, tässä on vihollisin jos. Onpas kestävää teko. Mitä? Missä on tehty toi äijä? Tänään pääsee aika hyvinkin. Holy shit, niitä on tuo.
Siinä on ihan normityyppejä. Se yksi otti vaan niin pirusti luotia. Ihmetyyppi. Riflegranaatti. Unlokkasinko mä just jotain jännää tähän? Ei varmaan tähän, mutta tähän. Mä varmaan jotain unlokkaa jonkun ajan päästä. UE:ssä. Olis tässä oli vaan 3. Hyvä. Tässä. Joku on kyllä tuhonnut kaikkea täältä. Vittu tuolla. LZ is still hot. Repeat, LZ is hot. Oi saatana. Nää on jotain erikoistyyppejä. Strickland, you copy? I think these guys have nanosuits. Well, I'll be damned. They aren't supposed to have that technology yet. If it's any consolation, they look like cheap knockoffs. Tähän meni mielenkiintoiseksi. Nyt niinku vihulakin on tää sama puku. Näettekö? Meni cloakki. Vulture, this is Nomad. Area seems clear. Copy, Nomad. Stand by. I'm bringing her down. Mielenkiintoista. Nomad, we're waiting for a green light on a full-scale assault. Air recon is underway and we're assembling troops offshore. Once you meet up with our boys, we'll be dropping you right in the thick of it. Hope you're ready for war, son. Roger. Mikä helvetti? Eikä siinä.
Mä luulin, että se ei tuu ihan alas asti, mutta näköjään se tuli. You heard about Prophet. I'm actually gonna miss that bastard. Believe this mess? Looks like Jester wasn't so crazy after all. Amen to that. Nyt meni kyllä oikeesti mielenkiintoiseksi, kun vihuillakin rupee... Nyt on näköjään toi, noit pukuja ja... Näin ne... Holy shit! Tää menee vaan mielenkiintoisemmaksi koko ajan pikkuhiljaa. So, this is the famous nanosuit we keep hearing about. Man, I gotta get me one of those. Yeah, like Uncle Sam's gonna spend millions to protect your scrawny ass, Johnson. Hell, you won't be mouthing off when I've got my super suit. I'll go ninja on your ass. Now that I'd like to see. Okay, guys, we're entering a combat zone. A lot of Sam activity down there. I'm gonna circle around and fire countermeasures before we land. KPA's rumbled us, mate. The bastards are blowing this ridge to smithereens. Keep your head down or you'll lose it. But why the hell are we landing here? It's either shells or sands. Shells tend to miss me. This is as far as I go, gentlemen. Harbor's still too high. Good luck out there. Damn, I wish I had one of those suits now. Ah! Corbin, get the engine on board. I want this beat to here now. Holy shit. Onko me niinku Koreaa vastaan vai niitä ihme möllimökkyjä vastaan vai kaikki vastaan? Ihan ihme. Holy shit, nyt mä ymmärrän miksei kaikki tietokoneet on pyörittänyt. Periaatteessa joo, mä voin tonne mennä ja sit siitä kiertää takaisin joo. Jopa.
paha. Tää näyttää yölläkin ihan kivalta. Nyt se rytinä niinku laantui hieman. Päästiin niistä eroon. Joku näkis jotain. Noni. Ei vittu, siellä on yksi vene lisää vielä. Olisi pitänyt se säästää se. Täällä toi. Kiva. Kopio takaisin. Thank you. Menen perhana. Explosive charge vielä. Mistä toi pyörii ku hullu? Sit kun vielä osuiski, ois helvetin hyvä.
yksi done, miljoona jäljellä. Noin. Ja tuossa toi auto, niin se nopeuttaa asioita kummasti. Ei. Oi. Let's go. No! Mä en tiedä mitä ne oli, mutta rip ne. Täytyy tonne ylös ajaa. Niin, sitten. No mitä helvettiä? Se ei tuhoontunut. Fuck! Niin mä heit... On kyllä mielenkiintoinen, että se pyörii tolleen. Niin kyllä yleensä tollaan pyöri. Eiks täällä oikeesti oo mitään muuta räjähtävää? Mä heittää granaatteja sitten. Renkaakki puhkee näistä autosta. Takana oli vielä porukka. No, mennään nyt tälle. Oh!
autosta ei kannata hypätä vauhdissa. Kokeillaan uudesta. Tällä kertaa ei hypätä autosta. Meinasin, että mä olisin ajanut nopea tonne, mutta... Täällä osu he... mihkä? Mulla on joku helvetin kopterikin päässä. Pitikin mennä tänne. Psycho, I've got the location of a munition store inside the harbor. I suggest you grab some C4 for those artillery units. No, just näin!